Sari on aika uskomaton tapaus, tai ihan uskomaton tapaus, että hän on hirveän nopea omaksumaan asioita ja semmoinen hirveän vakuuttava, että jatkuvasti me avustajat saadaan kuulla positiivista palautetta esimerkiksi suomalaisilta virkamiehiltä siitä, että miten Sari on paneutunut asioihin ja hoitanut niitä, että Sarista nyt voi olla vain ylpeä. Ja sitten se, että hän on entinen kestävyysurheilija, niin se kyllä auttaa ihan kummasti tässä, että jaksaa vetää hyvin rankkoja ohjelmia niin, että sihteerikköä hengästyttää niitä ohjelmia tehdä, mutta hän ne jaksaa suorittaa. Sari on saanut tehtyä työnsä täällä hyvin ja hän on esimerkiksi yksi parlamentin aktiivisimmista mepeistä tekemään muutosesityksiä. Että hän on niitä tehnyt peräti 4. eniten ja meppejä on kuitenkin tällä hetkellä 766, joka on yksi osoitus siitä, että hän on ollut aktiivinen. Ja myös muutenkin näissä tilastoissa niin näkyy se, että hän ei ole kyllä täällä ainakaan laiskotellut. Ja tosissaan ollaan jatkuvasti saatu hyvää palautetta hänen työstään.